tapaamaan mun tanskalaisen kaverin. Tää tuntuu kyllä edelleen ihan sairaalta. Näihin mestoihin voi vaan tulla tälleen perusmaanantaipäivänä. Nyt mä oon lähdössä kiertelee vähän vintage-kauppoja. Mä tarviin kyllä hetken aivot narikkaan. Kerrankin, kun mä olin reipas, on ollut hereillä 7 asti, meen aamukävelylle ja ajattelen, että mä haen aamupalaa tästä mun lempparikahvilasta Wild and the Moon, josta saa tosi hyviä acai-bowleja. Niin vaikka netissä luki, että ne olisi auki nytten, niin ne aukeaa vasta 1.5 tunnin päästä. Ja mä en ehdi odottaa niin kauan, koska mulla on 11 yksi juttu. Niin... No, mä katson, jos mä saan jostain muualta tästä edes vaikka kahvin tai croissantin, niin ei mennyt koko motivaattori hukkaan tältä mun kävelylenkiltä. Bonjour! Yes, mä löysin toisen ihanan kahvilan, joka oli auki, niin sain haettua mulle chia puddingin, jogurttia granolan kanssa ja cappuccinon. Kippis uudelle päivälle täällä Pariisissa. Tällaisia aamuja mä rakastan, kun ei ole kiire. Mulla on tuolla pyykit jo surisemassa taustalla. Voi rauhassa nauttia aamupalasta ja katsoa jotain ihanaa ohjelmaa. Noin. Nyt on tukka, meikki ja asu valittuna. Mä lähden tästä seuraavaksi keskustaan tapaamaan mun tanskalaisen kaverin, joka lähtee tänään illalla takaisin kotiin. Niin päästään vielä tänään viettää hänen kanssaan aikaa. Oh. I think something's wrong like that. Oh, that's so creepy. Mä otin kahvia ja vettä, joka näyttää ihan viinipullolta. No niin, täällä ollaan. Tää Café Kitsune tässä Palais Royalissa on aivan ihana, koska näillä on tämmönen tosi kiva terassi, mihin pääsee istuu. Nytkin aurinko paistaa tuolta ihanasti ja täällä on tänään yli 20 astetta. Musta on niin ihanaa, että tänne tuli vielä tämmösiä lämpimiä päiviä, koska tässä oli välissä tyyliin pari viikkoa, kun oli ihan superkylmä, eikä mulla ole täällä vielä yhtäkään takkia mukana, niin nyt onneksi kun menen Suomeen viikonloppuna, niin mä pääsen hakemaan lämpimämpiä talvivaatteita. Don't fucking take my camera! No way! It's so funny because I've always been like rather thinking that yeah, I'm gonna be the one who has like 10 employees and blah, blah, yeah. Blah. I'm never gonna kind of step down from what I already achieved. No. But then again, now I'm like, I don't feel like it's stepping down because it will both help my own like influencer things, and also if I'm doing a great job, I could get like a better position at her company or even start to like do also just social media managing for other people. Kattokaa, miten ihanaa täällä puistossa on. Musta tuntuu, että mä sanon jokaisesta puistosta, että se on mun lemppari Pariisissa, mutta tää sisäpiha täällä Palais Royalissa on kyllä ihana, kun täällä voi just tälleen istuskella tuoleilla, lukee kirjaa. Täällä on edelleen ruusut kukkimassa, vaikka ollaan kohta lokakuun puolessa välissä ja niin kaunista, kun alkaa tulee vähän oranssiin noihin lehtiin. Noin, sitten otetaan mun kuvat ja mulla on mukana mun ihanat Saran Bling Bling -korot tähän asuun, mutta näillä on vähän hankala kulkea tuolla metrossa sun muuta, niin sen takia mä otin ne mukaan tälle, että mä voin vaihtaa. Aa, ne on niin
I managed to drop a glass in the bathroom, so it like splintered and I got a very big cut. So my feet was bleeding the whole evening so much, and I only noticed it when I was on the way home in the taxi. And I was like looking down and my whole feet was in blood. These heels were like full of blood inside. It took me like 1 hour to try to clean these. But it was a fun night because I didn't even notice. Yeah, exactly. I will just check. I think you're gonna like it. Yeah, this is super good. Okei, eli tässä näkyy nytten päivän asu kokonaisuudessaan. Mulla on aurinkolasit Dolce & Gabbanalta. Tää mun perus Zaran blazer, jota mä käytän koko ajan. Itse asiassa tää paitakin on Zarasta. Ja tän mä näytin jostain mun TikTokissa vähän aikaa sitten. Että on tosi kiva siitä, että voi pitää tälleen. Että tää on niinku etupuoli, tai tää voi kääntää niin, että tää solmu tulee niinku selkään. Sitten housut. Ei. Oh my god, mun housut on myös Zarasta. I'm just saying that like I just realized everything I have is from Zara. Everything? Yes, because even my shoes are from Zara. You are a very good promoter of Zara. Oh my god. I do not want to be a promoter of Zara, but unfortunately they have very nice clothes and so yeah, and my bag is also from Zara. next time I promise to wear something that's not only fast fashion, but I mean I looks love cool. All of these pieces and I've been wearing them a lot. So tää tuntuu kyllä edelleen ihan sairaalta, että nää taustat on mun niin kun perus taustoja, mitä täällä voi käyttää. Mä oon ollut tässäkin puistossa nyt tämän viikon aikana varmaan 3 kertaa. Kun silleen normaalisti turistina sä tuut ensimmäisenä tyyliin tänne ottaa kuvia, niin sit se tuntuu vaan niin oudolta ja niin silleen super etuoikeutetulta, että näihin mestoihin voi vaan tulla tälleen ilmaiseksi ihan milloin haluu perus maanantaipäivänä. Ja tietenkin saa myös kiittää mun työtä siitä, että sen takia voin tulla perus maanantaipäivänä tänne ja tää on mun työtä. Tehdä teille sisältöä. Nyt ollaan menossa lounaalle Linen kanssa ja hän sattumalta, kun kaikki on tyyliin kii tähän aikaan, valitsi tän paikan, joka onkin tämmönen most instagrammable place you can find. Paradis on tän paikan nimi. Apua, nyt tuli ruoka. Näyttää ihan superhyvältä. No niin, ja siinä meni uudet housut oikeesti. Miksi mä oon aina tällainen? Minä en ole mikään cool and mysterious Instagram girl, koska tää on niin kuin aina minä, kun mä yritän olla sivistyneesti jossain. No niin, sanoin just heippa Linelle. Me nähdään sitten seuraavan kerran, kun hän tulee uudestaan Pariisiin tai kun mä menen Köpikseen. Tän takia Pariisi on ihana kaupunki, koska täällä näkee suhteessa paljon enemmän kavereita just sille ympäri maailmaa, koska niin moni tulee Pariisiin vuoden aikana verrattuna, että kuinka moni tulisi sattumalta vaikka Helsinkiin. Ja silloin ei tarvii erikseen suunnitella, että lennetään toisten takia, vaan tiedetään, että tullaan olemaan kuitenkin samassa maassa jossain vaiheessa vuotta. Niin oli ihana nähdä häntä. Ja nyt mä oon lähdössä kiertelee vähän vintage-kauppoja. Tää on ollut mulla tosi pitkään listalla, koska täällä Pariisissa on ihan superhyviä, ihania vintage-kauppoja. Nyt tällä kertaa ajatuksena on yrittää löytää ihana musta, pieni arkilaukku. Mä oon jo löytänyt Ralph Laurenilta yhden, joka on tosi kiva, mutta se ei ole vintagea, niin mä haluan nyt ensin antaa vintagelle mahdollisuuden ennen kuin mä sitten päädyn siihen. Joten mennään Passion Looksiin ensin, josta mä ostin viimeksi, kun olin Pariisissa, mun sen Chanelin lompakon. Bonjour! Näillä ei nyt näytä olevan ihan niin hyvää valikoimaa kuin silloin viimeksi, kun mä kävin täällä. Tai just, että kaikki tommoset oikeasti ihanat mustat pikkulaukut on semmosia, mitä kaikki haluu. Niin ne menee varmasti sekunnissa täällä. Hauskaa nämä myyjät muisti, mut silloin kun mä kävin täällä toukokuussa, niin nyt kun mä tulin sisälle, ne kysy niin kuin nimellä, että onko se sama tyyppi. Hyvän vaikutuksen tein, kun muistaa näin monen kuukauden jälkeen. Mm-hmm.
Tadaa! Vihdoinkin kotona. Siis arvatkaa, mitä kello on. Kello on 6:40. Mä oon herännyt, tai mun herätyskello soi 6:30. Mä lähdin heti ulos. Tulin nopeasti sisälle syömään ja laittautuu. Ja sen jälkeen mä oon ollut kaupungilla koko päivän. Plus ollut vielä kaverin kanssa, niin mä oon ollut supersosiaalinen. Puhunut ihan sikana. Ja sit ulkona oli tänään ihan sairaan lämmintä. Siis tuolla mun ohuella paidalla, kun mä kävelin kotiin, niin mulla vaan valu hiki. Ja mä oon kävellyt tänään 12 200 askelta. Joten on ollut ihanan aktiivinen päivä, mutta nyt mä tarviin kyllä hetken aivot narikkaan lepoa. A.k.a. tuun editoimaan nyt kaikkia kuvia ja videoita ja tällaista. Se on mulle lepoa, kun mä pääsen tekemään tämmöisiä luovia juttuja. Ah, olipa ihanaa viettää rauhallinen ilta kotona. Nyt mä oon menossa tästä nukkumaan. Tää on muuten hyvä lifehack, jos tukka rasvottuu helposti. Kun mä pidän tätä pantaa, niin hiukset ei mene yhtä helposti kasvoille, jos se on kaikki rasvoja yön aikana, niin silloin ne ei rasvotu yhtä paljon, että mä pystyn hyvin käyttämään 2-3 päivää kiharrettua tukkaa, kun mä teen tän. Kiitos paljon, kun katoitte. Muistakaa seurata mua Instassa ja TikTokissa. Mulla ei ole ikinä ollut näin hyvää flowta mun sisällön kanssa. Mulla tulee joka päivä tosi paljon kaikki erityylisiä juttuja. Mä oon tehnyt TikTokiin kaikkia stylausvideoita, Insta Reelsejä ja ihan sikana kaikkia kivoja uusia kuvia. Niin jos et ole koskaan käynyt tsekkaamassa tai seurannut mua siellä, niin tämä on se hetki. Toivottavasti nähdään taas seuraavan videon parissa. Siihen asti. Moikka.